Sitten lähtee. No niin, elikkä hyvää päivää ja tervetuloa Ei liian diipisti podcastin pariin. Nyt saatavilla myös videomuodossa. Toivottavasti. Joo, eiköhän. Tämä on tämmöisten asioiden tekeminen, mikä vaatii kaiken maailman piuhoja ja muita, niin on aina jotain tulee yllätyksiä ja ikinä ei ole varsinaisesti tylsää. Mutta siinä on myös se, että jos sitä pähkii ja miettii ja suunnittelee loputtomasti, niin sitten siihen ei koskaan tekemiseen pääse kiinni, mutta vaikka me ollaan nyt joka kerta ikään kuin opiskellut asiaa, niin tällä ei se tulee. Niin, ja kyllä mä nyt väittäisin, että tässä on niinku ihan tavallaan niinku hifillisesti ihan kaikkia asiakkaita huomioon ottaen ihan tarpeeksi hyvät meiningit. Niin kaikkia. Onko meillä yhtään asiakasta? No jotain joo, mutta siis tarkoitan nyt vaan, että niinku tää on semmoinen, että laadullisesti mä itsekin kehtaan tätä kuunnella. No niin joo. Se on mulle riittävä. Se on ihan hyvä kriteeri kyllä. Että esimerkiksi se eka jakso ei kyllä niinku enää mene se. Me puheesta saa selvää, joo se on hyvä, mutta mä mietin, että niinku voisiko sen eka jakso melkein niinku poistaa sieltä. Jos joku lähtee kuuntelemaan, niin se aloittaa ekasta jaksosta ja sitten se on silleen, aloittaa siitä ainoasta, mikä äänitettiin yhdellä mikillä. No joo, siis sisällön jatkuvuus ei kärsi ainakaan siitä, että jatko-osa kaikelle, ja kaikki pitää kuunnella, jotta pääsee vähän niin kuin Marvel-saaga, että jos sulla on jäänyt Loki 2-sarja välistä, niin sitten kaikki loppu on turhaa. Siinäkin voidaan argumentoida, että kuinka tärkeää jotkut niin kuin tietyt pätkät on niin kuin sen jatkuvuuden kannalta. Että tarviiko jotain Iron Man 2 nähdä, että tajuaa, mitä Avengersissa tapahtuu. Mutta meidän podcastissa sitä murhetta ei ole. Että Ei tarvitse edes miettiä. Mutta joo, viimeksi... Mutta äänenlaadusta kun sanoit, niin mulla oli äsken mikki väärinpäin kädessä, niin ensimmäiset muutamat sekunnit kuulostaa ihan kauhealta. No kyllä se ottaa sieltä toiseltakin puolelta mun mielestä. Ottaa, mutta se kuulosti erilaiselta. Sen takia mä käsin sen ympäri. Nyt kun Siinä ollaan hienosti taas kuulokkeet päässä. Mikrofonissa siinä edessä on tommonen pallura, mikä osoittaa, että puhut tonne päin. Huomaat Joo, se? siis Niin. sen takia mä just käänsinkin sen. Tommonen tossa. Aika selkeä mun mielestä. No joo, mutta kuitenkin teknologiasta puheen ollen me siis yritettiin kuvata ja nauhoittaa jo yksi tämmönen videomuotoinen, mutta siinä sitten teknologia falskas ja se on nyt ikuisesti kadonnut bittiavaruuteen se keskustelu. No siis joku unohti ottaa kuulokkeet mukaan, niin sitten ei päästy tsekkaamaan livenä äänen laatua. Niin mä luulen, että sen olisi voinut kyllä tajuta tsekkaa muutenkin. No joo. Että ei se nyt pelkästään ehkä niistä kuulokkeista ollut. Niin ja varsinkin, kun se oli se sitten muu summikki, kun sulla olisi ollut kuulokkeet hollilla. Niin, no se olisi tuntunut jotenkin hassulta niin kuin pitää yksin kuulokkeet päässä. Niin, joo. Okei, mutta mistäs tänään? No siis mitä silloin kadonneessa jaksossa, ei nyt joka aiheen kohdalla käydä tätä läpi, mutta että sä oot silleen suht hiljattain tullut tämmöiseltä matkalta, niin siitä olisi edelleen ihan kiva puhua. No ja itse asiassa tässä on nyt hyvä, kun mulla on ollut lähes kuukausi aikaa sit sopeutua tähän kotonaoloon. Vaikka mä olin päättänyt, että kun mä tuun matkalta, niin aikaisempina vuosina, kun mulla on ollut pitempi matka, tää oli vähän yli 6 viikkoa, niin mulla on ollut semmoinen sopeutumisvaihe, että ensimmäisen kerralla, kun mä kävin reissussa 21, niin mulla meni monta viikkoa, että mä en saanut edes imuroitua, kun mä olin niin sekaisin, että mä en halua olla kotona, mä haluaisin olla reissussa. Nyt mä pääsin olla reipas. Heti kun mä tuun kotiin, niin heti imuroidaan, tiskataan ja huolehditaan kotiasioista. Ja mä saan sillä, että roppa suorittaa näitä juttuja kyllä, mutta sitten huomasin, että tuossa oikeastaan vasta viime viikolla oli semmoinen, että menojalka ei koko ajan vipattanut, että pitäisi päästä. Miksi mä en ole siellä? Vasta oikeastaan viime viikolla oli okei, nyt mä oon täällä, nyt hoidetaan näitä juttuja täällä. Onko tämä selitys mennyt äidillekin läpi? Että mä en ole eritellyt hänelle sitä. Voi ei, olen ollut pitkillä matkoilla, en pysty imuroimaan.
mä olen sen verran harjoittanut tätä parisuhdetta, että en altista sitä tämmöisille venyttäville kokemuksille. Joo. Mutta siis, minkä takia sitten tulee tämmöiset fiilikset, että sitten kun on, mun tapa reissata on semmoinen, että ensinnäkin mä menen tosi pienellä budjetilla, että se nyt oli budjetti noin 40 päivää ja siihen sisältyi majoitus, matkat ja eläminen. Eli mä olin 6 viikossa, mulla meni noin 1800 €. Ja se myös tarkoittaa, että siellä ei sitten kauheasti syödä ravintoloissa tai jonkin verran istutaan kahviloissa kyllä ja eikä myöskään riekuta kapakoissa. Että se on semmoista oleskelua ja läsnäoloa ja ihmettelyä, että menin Balkanille, mä olin viikon beachillä Montenegrossa, Budvassa ja sitten mä hyppäsin sieltä Albaniaan, olin Albanian pääkaupungissa Tiranassa noin viikon. Sitten mä menin semmoiseen pikkukaupunkiin, jossa oli tavattoman kehuttu hostelli, semmoinen paikka kuin Girocaster, eli Albanian suurin linnoitus siellä ja semmoinen vanha feodaalipaikka, missä oli aikanaan vielä oikeastaan toiseen maailmansotaan saakka oli semmoinen hallinto, että herrat asu kukkulalla luksuskämpissä ja maatalot pojat oli sitten siellä laaksossa melkein maaorjia ja ne mä kustansi kaikki näiden herrojen luksuselämä. Okei, 1800 € on semmoinen, että siis silleen ihan helposti voi olla normaali ihmisen kulut niin kuin kotonakin. No siis se oli mun lähtökohta. Vuokrat tai vastikkeet plus elämiskulut, niin helposti 1800 € kuussa niin kuin ihan 1,5 kuukautta. Ilman mitään lomailuakin. Niin, 1,5 kuukautta etenkin. Että silleen mun kulut voi olla 1800 € 1,5 kuukaudessa. No se oli tarkoitus, mukaan. Että se, että kun mä oon poissa niin se, ja muualla, niin se perheen kokonaiskulut ei kasvaisi hirveästi. Niin se myös oikeuttaisi tavallaan sitä mun poissaoloa. Mitä tarkoittaa feudaali? No siis se on se vanha-aikainen hallintajärjestelmä, missä on ikään kuin maaherrat, jotka omistaa sen maan ja sitten niillä on ne talonpojat, jotka on sitten määritelmästä riippuen, onko se sitten maaoria vai vuokralaisia vai torppareita. Siis sääty-yhteiskunta. Niin, tietyllä lailla suomeksi. Mutta se, että just se, että se raha kulkee yhteen suuntaan ja sitten se feodaaliyhteiskunnassa myös se hallinto, että siellä ei välttämättä ole sen isompaa hallintoa. Että ei ole, okei, tässä yhteydessä ne oli jonkinnäköisessä Albaniassa, ne kuului jonkinnäköiseen Albaniaan kyllä, mutta se, että siellä ei välttämättä ollut heidän herrojen yläpuolella hirveän isoa hallintoa. Että se hallinto oli käytännössä läsnä siellä. No joka tapauksessa mä olin siellä 8 yötä yhdessä parhaassa hostellissa, missä on ikinä majoittunut. Ilmeisen niin kuin kehuttu ja tämmöinen niin kuin skeneessä tunnettu Kyllä, mesta, siis se oli, mä olin kuullut sitä paikasta 2 vuotta aikaisemmin ja se hostelli oli se syy, miksi mä menin sinne paikkaan, joka oli aivan sairaan makea. Ja sen arviot siellä eri palveluissa, no Hostelworldissa on niin kuin 9,9 ja niitä on tuhansia niitä arvioita. Ja sitten mä sieltä menin Tiranan kautta, vaihoin siellä bussia ja jatkoin matkani Kosovoon. Oli Kosovossa viikon ja kun en halunnut Kosovosta riskeerata sitä, että olisin yrittänyt mennä Serbian puolelle suoraan. Bussiyhteys kyllä kulki, mutta ne tykkää vähän huonoa, jos ulkomaalaiset yrittää sen rajan ylittää. Niin no siis Serbia ei tunnusta Kosovon itsenäisyyttä edelleenkään. Ja sen takia mä loikkasin sitten Pohjois-Makedonian puolelle Skopjeen, eli mä olin aamulla hyppäsin Pristiinassa Kosovossa bussiin ja menin pari tuntia sitten Skopjeen ja sitten pyörin Skopjessa päivä ja sitten yötä myöten menin sitten tuonne Serbian pääkaupunki Belgradiin. Ja siellä mä olin sitten loppupätkä ja sieltä sitten 2 yötä kotia. Mikä oli Belgradissa makea juttu? No
Belgradi oli siinä mielessä aika huikea, että se on Helsingin kokoinen paikka ja silti siellä on niin kuin vanha linnoitus, ikään kuin Suomenlinna tällätty melkein keskelle kaupunkia ja tämmöiselle kukkulalle ja sieltä on vielä näkymät kaikkialle ja sitten se on sen ihan vieressä on ikään kuin vanha kaupunki, kävelykatua ja kahvilaa ja shoppailua ja sitten mitä menee kauemmas, niin siellä on pikkasen erilaisia kaupungin osia. Se on kuitenkin miljoona kaupunki ja siellä on ilmainen julkinen liikenne. Siis miljoona kaupunki samassa mielessä kuin Helsinki on miljoona kaupunki. No on se siinä mielessä vähän enemmän, että kun Helsinki on miljoona kaupunki kunnolla vasta, kun siellä lasketaan Espoo, Vantaa, Kauniainen mukaan. Siis niinhän se lasketaan. Niin sitten Belgradi itsessään on se suoraan. Ja sitten siellä on kuitenkin se, että sieltä tulee jostain ulkomaalta aika reilusti rahaa. Mä luulen, että kiinalaiset kustantaa sitä maata aika paljon. Niin se ei ole mitään köyhistelyä, vaan siellä on ihan kunnon pöhinä kaiken kaikkiaan. Ja mä tykkäsin ihan tosi paljon. Mites se hostelli sitten siellä, muistuttaisi mua nyt sen albanialaisen pikkukaupungin. Girocaster. Siis tulee heti mieleen, tiedätkö, Stratocaster esimerkiksi. Joo, se on ehkä hyvä muistisääntö. Niin, kyllä. Mutta niin, minkälainen se hostelli sitten oli? Et mikä teki siitä 9.9 hostellin? No siis siinä on hollantilainen heppu, oli käynyt ensimmäisen kerran Girocasterissa 16 vuotta sitten. Sitten se muutti sinne 11 vuotta sitten, oli ottanut vanhemmiltaan lainan. Vanhemmat ajattelivat, että sä oot ihan sekopäinen. Silti antolaina. No ne antoi lainaa, joo. Tai takas lainaa ja sitten se osti sieltä vuorenrinteeltä vanhan talon ja rupesi kunnostaa sitä. Hommas paikallisia tekijöitä sitten laittamaan sen kuntoon ja kaikki ajattelivat, että sä oot ihan pöliä, että minkä ihmeen takia sä haluat perustaa tämmöiseen paikkaan jonkun hostelli. Ja hän oli ensimmäinen hostelli siellä ja tätä nykyään 11 vuotta myöhemmin siellä on koko sama katu, mikä johtaa ylös rinteelle ja vanhaan basaariin, niin on täynnä hostelleja. Ja se on Unescon maailmanperintäkohde, koska siellä on nämä feodaaliherrat ovat rakentaneet hyvin hulppeita huviloita, joissa on vaikutteita ottomanien aikaisista hallinnoista ja sun muusta. Ja ne referenssit, kulttuurireferenssit, mitä löytyy, on ihan ainutlaatuisia. Ja esimerkiksi sitten myös siellä alueella on tietty kivimateriaali. Se ei ole liuskekiveä. Se on ihan niin kuin 4 senttistä laattaa, mutta se leikkautuu semmoisena laattoina ja sitä on niin paljon ja se on ollut ilmasta, että ne on ruvennut tekemään sitä kattoja. Mutta ne ei ole mitään kevyitä kattoja, että se on niin kuin 4 metri on semmoinen 400 kiloa vähintään painaa. Mutta semmoinen katto nyt varmaan sitten kestää niin kuin, eroosiota ja aikaa ja kaikkea. Että. No joo, mutta siis käytännössä se hosteliomistajakin sanoo, että hänellä on toi vintti. Siellä olisi kauheasti teoriassa tilaa, mutta käytännössä se on pelkkiä puurunkoja, kun se ohjataan se paino alaspäin ja sitten talon sisäiset seinät on semmoisia runsaan 0,5 metrin paksuisia, koska sitten kaikki paino täytyy ajaa maahan sieltä jotenkin. Johdattaa. Siis tuohan olisi suomalaisen ihmisen unelma, kun sinne vintille vaan sit saisi haalittua kaiken kaman, mitä joskus tulee ehkä siellä käytettyä. Siellä on puurunkoa niin paljon, että hän olisi halunnut hostelihuoneita sinne, mutta kun ei voi laittaa, kun siellä on niin paljon niitä rakenteita. Mutta ei toimi siis edes varastotilana. Ei ilmeisesti kuulemma. No mutta sehän on sitten vähän niin kuin tämmöinen niin kuin old school välikatto meininki tyyppinen. No joo, varmaan. Mutta joka tapauksessa niin hän toi sen länsi-eurooppalaisen näkemyksen sinne hommaan ja sitten hän rakensi, että siellä on niin asuntolahuoneet on sitten, että muutamasta on suoraan näkymä sitten sinne vanhaan keskustaan ja linnoitusvuorelle, että siellä on maisemat hyvin kohdallaan. Mä otin se halvemman, mikä on katutasolla, niin sieltä ei varsinaisesti maisemaa ole. Mutta sitten, mikä on se paikan isoin juttu, on se, että se yläkerrassa semmoinen oleskelutila on oikein kutsuu sosiaaliseen toimintaan. Että siellä on keittiö, siellä on valtava semmoinen ruokapöytä ja sitten siellä on pari sohvaa ja
kahvipöytiä, että se kutsuu ihmisiä oleskelemaan. Hyvin viihtyisä paikka. Ja sitten siihen kuuluu aamupala ja sitten mitä en ole koskaan ennen hostellissa törmännyt, että se on hotellien käytäntö ennen kaikkea, että sä tuut sisään ja sitten sulle piikki aukee ja sitten se haluat sitten respasta oluen tai mitä nyt palvelu haluatkin käyttää, niin kaikki maksat lähtiessä. Toi on kyllä siis vaan kauhean magea ja sitten siinä on tietty tämmöinen niinku, kyllähän siitä tulee aina hyvä mieli, kun käyttää jotain semmoista palvelua, missä niinku lähtökohtana tuntuu olevan se, että ihmisiin luotetaan. Joo ja sitten kun tämä hostelli-isäntä myös huolehtii asiakkaistaan sillä lailla, että se oli, vaikka se ei ihan jokaista päivittäistä menoa ollut siellä hoitamassa, mutta se kävi siellä itse päivittäin. Se oli 2 paikallista työntekijää ja sitten se oli 2 kansainvälistä vapaaehtoista. Eli nämä vapaaehtoistyöntekijät monesti niin saa majoituksen. Nämä kaverit, siis yksi sua nuorempi likka ja sun ikäinen kundi, toinen oli kanadalainen ja toinen oli Australiasta, niin heidän diiliin kuului se, että he sai sen aamupalan ja he sai sitten, mitä talossa oli ruokatarvikkeita, niin ne sai käyttää niitä. Ja he saivat myös alkoholia ilmaiseksi, kunhan käyttivät sen vieraiden kanssa seurusteluun. Aika jännä. Siis ja varmaan silleen niin kuin, että ovat ihmisiksi siinä samalla. Joo, siis se, että niin, jos he olivat pitämässä seuraa, niin he sai niin kuin, nauttia alkoholia sen verran kuin halusivat. Mutta oliko he niin kuin opiskelemassa tai lomailemassa vai niin kuin, mitä he olisit vai oliko he vaan niin kuin vapaaehtoisina siellä? Vai? No siis tämä tyttö Sofia, kanadalainen, niin hän oli sen ikäinen, että hänen pitäisi aloittaa ehkä yliopistoon, mutta hän oli ikään kuin... Kauheasti tämmöisiä paineita tuntemattomia. No siis ainakin Yhdysvalloissa on hirveän kova paine, että sun täytyy käydä se putki. Mutta hän oli Kanadasta. Niin joo, mutta siis sielläkin on pikkasen paineita, että sun täytyy käydä se putki ja lähteä luomaan uraa. Niin hän oli pikkasen niin kuin antanut piutpaut ja niin kuin vähän kierteli maailmaa ja etsi, että mikä olisi se hänen juttunsa. Mutta eikö toi ole just ihan siis tosi cool? Se on todella cool. Ja sitten tuolla reissussa törmäsi muutamaan muunkin nuoreen, jotka oli nimenomaan rikkonut tämän putken, kun oli huomannut, että se ei sellaisenaan toimi heille ja ei se kenenkään elämää lopeta. Että jos sä mietitkin oikeasti, että mitä se onkaan, mitä mä haluan elämässäni tehdä, että isä ja äiti haluaa, että musta tulee lekuria, vaikka ne on itse onnettomia lekureita tai onnettomia kirjanpitäjiä tai muuta, niin että mikä se on se minun juttu. Okei, se on ehkä keskiluokan tai ylemmän keskiluokan ongelma ja tämmöinen, että hyvinvoinnin keskellä onkin kurjaa, mutta se, että tämä australialainen heppu, hänellä oli ihan työura ja itse asiassa Australiassa hän sanoi, että jos hän menee takaisin, niin kyllähän saman duuni pääsee takaisin. Mutta siis kyllähän niinku keskiluokka, etenkin tämmöinen niinku niin sanottu alempi keskiluokka, että niinku ihmiset, jotka tavallaan tulee toimeen ihan hyvin, mutta niinku, ja tälleen, mutta niinku ei millään tavalla ole mitenkään vitusti ylimääräistä. Tämmöisiä ihmisiä on yhteiskunnassa kuitenkin ihan hirveä määrä. Niin silleen miettii sitä, että niinku maailmassa on kuitenkin siis nykyään, no ensinnäkin vanhat duunit poistuu ja uusia tulee tilalle koko ajan. Ja sitten, niin kuin, jos on osaava, pystyvä henkilö, joka on valmis kartuttaa niin kuin, kokemusta kaikella tämmöisellä esimerkiksi, niin kyllähän siis niin kuin kaikenlaisia duuneja kyllä ihmisille löytyy. Että ei se niin kuin, tavallaan yksi tietty vaihe elämässä, missä pitäisi käydä korkeakoulussa, on missään nimessä ainoa reitti saada töitä. Se on vaan se, että jos niin kuin ei mitään muutakaan tee, niin sitten se ehkä menee vaikeaksi. Mutta esimerkiksi just, että jos sä niinku CVC laitat, että sä oot ollut vapaaehtoistyössä jossain hostellissa, niin hyvältähän se näyttää. Mutta siis tässä mun mielestä on. Työnantajat tykkää siitä, että sä oot ollut vapaaehtoisena. Mutta
mä näkisin, että se on isommasta ilmiöstä kyse. Eli se vanha ajatus, että käy sen putken ja sitten menee kuuliaisena käsilipassa hakemaan töitä, niin se on jatkuvassa määrin vähenevä ilmiö, että se, että on työpaikkoja, joihin vaan hakee ja sitten joku palkkaa töihin ja sitten sä suoritat sitä töitä, niin semmoiset, niitä on edelleenkin paljon ja niitä, mutta mä sanoisin, että ne on vähenemään päin. Että tämmöinen ihminen, joka sitten hakee itseään ja luo nahkaansa matkustamalla, etsimällä ja oppimalla, niin se tulevaisuuden työpaikat on sekä tämmöisille ihmisille ja muillekin ihmisille aika paljon enemmän ja enemmän sitä, että mitä he itse tekevät. Että se työpaikka muodostuu tämän persoonan ympärille. Niin ja esimerkiksi jos on mitään osaamista, niin sitä osaamista voi myydä niin se asiakkaille yrittäjänä. Tämmöinen ryhmä on just jotkut somevaikuttajat, mutta sitten se säteilee myös kaiken maailman erikoisosaamiseen, että sitten joku on, no sanotaan vaikka neuloo ja sitten hän luo hyvin itselleen tyypillisen tyylin. Saattaa olla, että ei edes julkaise mitään ohjeita tai mitään, vaan hänen persoonansa on semmoinen, jota sitten kutsutaan luennoimaan ja kutsutaan tilaisuuksiin ja nimenomaan se persona myy. Jep, mutta kaikki tämä niinku vaatii kuitenkin, mistäköhän mahtuu muuten tuo neulomisen-esimerkki tullut sulla mieleen, mutta kaikki tämä kuitenkin vaatii niinku tietynlaista skillsettiä ja esimerkiksi jos mietitään vaikka somevaikuttajaa, niin sitä näkee tosi paljon, että sun ikäiset ihmiset itkee netissä, että somevaikuttajat ei tee mitään ja saa hirveät määrät rahaa. Mä en nyt tarkoita, että sä tekisit silleen, koska sä nyt ette ehkä ole tyypillisin omaikäinen henkilö. Mutta siinä on somevaikuttajuudessakin se, että sun täytyy tehdä sitä ihan vitusti ennen kuin sä edes voit tehdä sitä työksessä. Joo, se on niinku jo aika silleen iso juttu. Ja se, että sä teet sitä vitusti, ei edes takaa sitä, että sä voit tehdä sitä työksessä. No sitä mä itse asiassa, kun siskos katsoo tommosia suomalaisia YouTube-kanavia, minun kommentti niistä on sisällöstä on usein se, että katsoo silmällä tuntuu, että aivot valoo korvista ulos, mutta siitä huolimatta, niin kyllä ne ihmiset se brändin luodakseen, kyllä heidän täytyy ihan hillitön määrä duunia tehdä. Ei ne harrasta varmaan sen lisäksi ihan hirveästi mitään. Et niillä menee valtaosa ajasta videoiden tekemiseen, editoimiseen, miettimiseen ja miettimiseen myös, että kuinka tätä uudistetaan, kuinka tämä edistetään, kuinka se yleisö pidetään. Niin se on ihan täysvalkainen prosessi ihan varmasti. Ja kans esimerkiksi, jos mietit vaikka ne Koukus, jotka tekee semmosia niin kuin game show-tyyppisiä sisältöjä, niin ne on mun mielestä mun ikäisiä tyyppejä. Ne on siis tehnyt 10 vuotta tubea. Että silleen ei se on tyhjästä nyhjästy. Ja sit silleen kans se, että toi tubeskeine TikTokissa niinku vielä pärjää sillä, että niinku tekee, tiedätkö, niinku vaan omasta elämästä semmosia arkisen näköisiä videoita kuvaa puhelimella. Toi tube vaatii oikeasti jo sitä, että se on niinku TV-tasosta kamaa. Että se pitää olla oikein, siis niillä on, tiedätkö, ei ne itse niitä editoi. Niillä on editoijat, niillä on tuottajat, niillä voi olla ohjaajat ja kaikki. Käsikirjoittajat ja tämmöiset. Niin ja mä oon huomannut, että niillä on ihan tiimi tekemässä niin, se luukki, vaikka se on sellainen kotikutonen, niin se on tarkoituksella kotikutonen. Niillä on studio rakennettu sitä niin varten. Siis tarkoitan, että siinä jo esimerkiksi mä oon katsonut sitä toimistopoikia, niin just se, että ne on printtejä ja sutattu tussilla jotkut jutut ja laitettu teipillä kiinni, niin se on ihan harkittua kaikki se luukki. Että siinä on just, että jää se pikkasen sellainen myytinmurtajat vibasiin. Joo, ja sitten toimistopoikiakin, niin osa niistäkin on tehnyt helposti 10 vuotta. Tai no se Roni nyt esimerkiksi on tehnyt vielä kauemmin. Joo, mutta siis tarkoitan, että en vähättele sitä ammattimaisuutta, vaikka se sisältö tuntuukin välillä varmaan korvista ulos. Mutta yleensä se on tavallaan niin kuin tarkoituksella tuotettu sellaiseksi kuin se on. Mutta just niin se ero on nykyään niin kuin isosti no toki tubessa niin kuin on muitakin genrejä, mutta niin kuin
kyllä se nykyään niin kuin se iso ero on, että tubessa on niin kuin oikeasti silleen pitkiä ammattimaisesti tuotettuja niin kuin isoja projekteja. Ja sitten TikTokissa voi ehkä niin kuin pärjätä vielä semmoisella, niin kuin, ja se voi olla jopa etu TikTokissa, että se ei ole liian tuotetun näköistä. Kun esimerkiksi miettii vaikka pressavaaleja viimeksi, niin kaikki ehdokkaat paitsi yksi oli TikTokissa. Joo. Tiedätkö, kuka se yksi oli? No tuli niin. Että olisiko se ollut joko Haavisto tai Persu. Halla-aho. Niin. Eli 50-50 meni oikein. Mutta sitten kun katsoi niitä, niin Haavistolla oli just semmoista todella ammattimaisesti tuotettua, tiedätkö, balotettua, kuvattua. Silloin oli, tiedätkö, joku haastattelemassa sitä, joku mun ikäinen kaveri siinä ja tälleen. Niinku, ja sitten taas Tubilla, se otti sen puhelimen itse käteen ja vastasi vaan ihmisten kysymyksiä eikä edes puhunut politiikasta. Niin silleen se Stubin vaan toimi paljon paremmin siinä alustalla, koska se ei ollut liian huoleteltua. Ja siitä tuli semmoinen fiilis, että ikään kuin tämä tekisi vaan tätä itse, mikä ei tietenkään pidä paikkaansa. Tietenkin silloin oli joku kanssa palkattu siihen, mutta se oli saatu vaikuttamaan siltä, että Stub on vaan ottanut puhelimen käteen ja vastannut johonkin kysymykseen. Mikä tavallaan on se sitten se TikTokin magia siinä. Mutta jos pikkasen kelataan taaksepäin, niin juuri sitten näitä ihmisiä, jotka sitten matkalla tapasin, jotka ettivät tulevaisuutta. Ja sitten kyllä se pätee minuunkin, että en mä koe olevani mitenkään valmis ja että okei, tää on tässä, odotan syljeskellen kattoja, odotan eläkeikää, en tee kumpaakaan. Niin se, että mulle eläkeiän käsitekin on niinku aika, mua niinku inhottaakin ajatus, että mä odottaisin jotain, että sit kun mun ei tarvitse tehdä mitään. Kun mulla ei ole semmoista tilaa, että missä mä en yrittäisi tehdä jotain. Aina mä etin ja aina mä kokeilen ja haluan, että mikä se olisi se juttu, mistä tulee se vipa, mistä tulee se kiksi seuraavaan juttuun. Niin se toi matkustaminen itsessään on yksi juttu ja sitten se on aika huikeeta sitten tavata toisia ihmisiä polun varrella, tien varrella, matkalla seuraavalle lähteelle. Ja sitten kun on eri ikäisiä ja sitten se toisaalta lohduttaa minua, että kaikki muutkin etsii. Sitten mä tapasin yhden nuoren naisen Tirannassa just, joka on siis virolainen nainen, totesi, että hän on 5 vuotta ollut maailmalla ja sitten kun jatkuvasti levoton ja miettii, että onko tämä nyt ihan oikein, niin hän mulle sanoi, että hän lohduttaa nähdä, että että sunkin ikäinen ukko vielä niin kuin samalla lailla etsii ja että se on ihan ok. Niin, ja puhuitteko te eestiä? No hänen kanssaan me ei puhuttu Viroa. Mä aloitettiin Virolla, mutta sitten vaihdettiin aika nopeasti englanniksi. Mutta itse asiassa... Et viittinyt vai? No siis se, että riippuen ihmisestä, niin normaali keskustelun tempo, kun siitä täytyy muistaa, että siitä on noin 30 vuotta, kun mä oon siellä asunut. Mutta ootko sä vähän kuitenkin niinku treenannut? Olen mä vähän treenannut, mutta se, että se vaatii malttia siltä toiselta, niin tämän ihmisen kanssa me tehtiin sitten sillä, että kun puhuttiin tästä ohimennen tästä langasta, niin mä laitoin meidän kulisseihin tähän vähän lankaa mun projekteistani. Niin mä olin ennen matkalle lähtöessä, kun menin Tallinnaan hypätäkseni bussiin, joka jatkoi sitten Varsovaan, niin siinä Tallinnan bussiaseman vieressä on lankakauppa ja mä kävin siellä. Ja siellä oli sitten tietyn tyyppistä lankaa, jotka roikkuu sitten tuolla. Ja sitten mä ajattelin, että mä haluaisin, mutta siellä ei ollut tarpeeksi sitä. Mä ajattelin, että tosta olisi kiva tehdä paita. Niin sitten jäi asia pyörimään päähän sitten ja sitten Tirannassa mä kysyin tältä, että jos mä kirjoitan mailin viroksi, niin oikoluet se sen, että mä laittaisin sinne lankakauppaan. Sitten kun mä tuun takaisin tiettynä päivänä, tiettynä kelloaikana kuukauden päästä, niin jos ne laittaisi sivuun tai jos olisi mahdollista tilata tätä lisää. Niin hän sitten, kun mä kieliposkella sitten kirjoittelin sitä mailia siinä kännykällä ja sitten mä, että viittit sä nyt lukea, niin sitten se oli vähän, että ai sä oot 30 vuotta sitten viimeksi käyttänyt. Ja sitten se oli vähän häkeltynyt, että hänen mielestä se oli kieli tosi hyvää. Että hän muutaman
virolaisen kielikuvan, mitä mä en ollut hoksannut käyttää. Ja sitten tiskin alla, että laua alla, niin sen mä oon hoksannut semmoista itse käyttää ollenkaan. Ja sitten hän naureskeli, että tollalla, että niin kuin tuolloin, mikä on suomalaisille ihan luontainen. Ja sitten se on Virossa toimii ihan samoin. Ja hän niin kuin naurahti, että hän ei ole kuullut sitä käsitettä, kun se ei Englannissa toimi samalla lailla ollenkaan. Ja hän oli niin kuin ilahtunut, että mä olin osannut käyttää sitä. Laua mulla tulee vaan mieleen semmoinen klassikkojuoma kuin lauaviin, mitä joskus nuorempana tuli maisteltua. Mitä? Se on pöytäviina. Niin, kyllä, mutta sama sana. Tästä eläkeiästä, kun sanoit, niin kyllähän se nyt tavallaan ihan luonnollista on, kun olet yrittäjä. Että silleen niin kuin, se on varmaan aika silleen, kuuluu siihen niin kuin ammatinkuvaan tietyllä tavalla se, että hahmottaa sen koko työntekemis niin kuin skenen vaan eri tavalla kuin ihminen, joka käy tämmöisessä 9-5 duunissa. Joo, siis se kyllä se täytyy olla elämäntapa Suomessa suurimmalla osalla yrittäjistä, koska se kate ei vaan ole, sun täytyy olla tosi menestynyt, että sitten voit laittaa 4-5 oven kiinni, että tämä oli tässä. Niin, ja siis, vaikka olisit tosi menestynyt, niin et silti välttämättä tee. En siis jättäisi. Ei kun siis niin kuin ylipäätään, kun on joko niin kuin se, että haluaa menestyä lisää tai työnarkomaniaa tai niin kuin ihan vaan semmoinen niin kuin yrittäjän maanisuus siihen omaan tekemiseen, niin tavallaan niin kuin saattaa sitä tehdä 12 tuntia päivässä, vaikka menisikin lujaa. Joo, mutta sitten mä otan vielä pykälän verran takaisinpäin. Että sitten mä tapasin Pristiinassa just siinä samana päivänä, kun mä saavuin, vai oliko se ensimmäinen aamuna, kun mä olin herännyt, niin siellä oli toinen virolainen heppu. Niin hän puolestaan maltto kuunnella niin hyvin, että meidän koko keskustelu, mitä me varmaan toista tuntia juteltiin, tapahtui Viroksi. Että aina kun mulla sanakatos tai käsitteen sanallistaminen tuotti ongelmia, niin hän ei ihan rauhassa ollut, ei herralla ollut mikään kiire mihinkään. Sitten se sujuu. Joo, no kiva ja siis kivahan se on, että sitä pääsee tolleen treenaamaan. Mutta kyllä mä hänellekin tunnustin, että niin kauan siitä on, että kun viimeksi on niin kovasti pinnistellyt, niin tuntuu, että aivot meni ihan solmuun siinä vaiheessa. Mutta se oli se itsellekin palkitsevaa semmoinen, että okei, nyt se lähti ja nyt mä osasin. Tämä on niin kuin pikkulapsi, että nyt minä osasin. Kyllä mulla, jos niin kuin esimerkiksi on jossain ja puhuu englantia pidempiä aikoja putkeen, niin kyllä se ensinnäkin tuntuu siltä, että suu alkaa käyttämään eri lihaksia kuin suomen kieltä puhuessa. Että niin kuin, en mä tiedä, se tuntuu siltä, että niin kuin eri osa suusta rasittuu. Ja sitten se tuntuu vähän siltä, kun olisi hymyillyt tosi paljon ja vähän niin kuin sattuu. Hiffaat sen, mitä mä meinaan. Joo, kyllä mä itse vaan koen sitä ihan tuolla lailla. Ja kyllä. Sitten kun niin kuin, ei ole puhunut suomea ja on puhunut pelkkää englantia vaikka niin kuin 5 päivää putkeen, niin sitten rupeaa ajatuksiakin tulee sillä toisella kielellä, mikä on tosi jännä mun mielestä. No joo, mulla on tällä reissulla kävi pikkasen eri lailla, että mä luulen, että mä oon sen verran tottunut sitten, kun on vuosittain teen tämmöisiä, että 3-6 viikkoa reissuja, missä se suomen kieli on aina paitsiossa, että sitä saattaa, ettei käytä muuta kuin päivittäiseen WhatsApp-kuittaamiseen kotiin päin, että kaikki ok, niin että voi mennä viikkoja, ettei sitä käytä. Niin nyt mä huomasin taas toisella lailla, että sitten, tai mä oon aikaisemminkin kiinnittänyt siihen huomiota, että jossain vaiheessa se elimistö väsyy siihen kielen tuottamiseen. Että se semmoinen paljon puhuminen, niin Suomessakin sä saatat väsyä siihen, jos puhuu paljon, mutta sitten varsinkin sit, kun jos olet ollut tosi sosiaalinen englanniksi muutaman päivän, niin siihen tulee vaan semmoinen turnausväsymys, että Ja sitten tulee vielä semmoinen... Ei mulla ei kyllä tule tuommoista. Okei, no mutta sitten mulla oli vielä flunssa siellä jossain vaiheessa ja sitten mä tiesin, okei, nyt tänään on flunssa, nyt se ettei lähde mihinkään. Niin sitten mulla oli vähän liian kiiruspäivä vielä, mä tein aivan liikaa asioita. Niin seuraava aamu oli just semmoinen, että ei jaksais mitään. Niin aamupäällä pöydässä eiliset juttelukompparit katselin, että mikä sitä on, kun mä en sanonut mitään. Sitten tuli semmoisia 100-200 virkkeitä ja oli tosi vaikeaa muodostaa ehjiä kokonaisia lauseita.
Mutta sitten huomasi 2 päivää siitä, niin sitten taas niin kuin lähde lähti pulppumaan taas ihan eri lailla. Että siihen myös ikään kuin on hereillä siihen asiaan, että miten se muuttuu, koska se ei ole se luontevin media. Mä oon jotenkin siis silleen, nyt tämän viimeisen vuoden aikana, kun on tullut tehtyä kaiken maailman juttuja, missä on käyttänyt englantia, että just mistä mä ajattelin nyt seuraavaksi puhua, mäkin olin alkuvuodesta viikon reissussa semmoisessa ranskalaisessa luostariyhteisötaisessa Teseessä ja sinne menin bussilla, niin siellä tuli viikon käytetty englantia. Nyt mä oon ollut epäsäännöllisesti työharjoittelussa ja sielläkin on lähtökohtaisesti puhuttu vain englanniksi. Ja mä huomaan, että se alkaa sujua tosi hyvin niin kuin silleen oikeasti silleen, että se vaihtaminen on tommosta. Et esimerkiksi mä jonkun hyvän tekeväisyysfeissarin kanssa puhuin stadissa 1 päivä englanniksi, niin sit se vaan niin kuin tuli. Silleen, mä oon huomannut, että mä oon aikaisemmin vähän jäätynyt siinä, niin kun on alkanut puhumaan sitä kieltä. Ja sitten on niin kuin täytynyt vähän hakea, mutta nykyään se tulee silleen tolleen noin. Ja mä huomaan, että sit kun niin kuin tuntuu, että se onnistuu, niin sit sitä jopa niin kuin tykkää tehdä. Että se, kun huomaa olevansa hyvä jossain, niin se on nautinnollista. On, mutta sitten mä huomaan myös sen, että sit kun sitä on pärjännyt muutaman päivän hyvin, sitten helposti tulee semmoinen ansa, ainakin mä huomaan, että jos yhtään väsyttää, niin on houkutus pilkkoa sitä asiaa semmoisiksi, että ikään kuin johtosanat edellä meiningillä. Että yrittäisi niin kuin, että I'm hungry, I want food linjalla, että yrittäisi tällä lailla simppeliä. Niin mulla on semmoinen mekanismi, että mä yritän tietoisesti säilyttää semmoisen normaalin puheenparran, että puhutaan sitten kokonaisia virkkeitä ja myös sen englannin kielen tyypillisesti. Mä en osaa vielä sitä, mitä britit tekee, että it's very nice, isn't it? Että aina se loppukysymys sinne, että aina, että sitä mä en osaa automaattisesti lisätä aina loppuun, eikä se ole välttämättä tarpeellistakaan, mutta sitten mä oon kuitenkin tietoisesti tehnyt, että nyt puhutaan sellainen, haetaan jatkuvasti, yritetään sitä, että ei toistaisi sama sanaa koko ajan, vaan hakisi synonyymejä ja vähän rikkaampia virkkeitä, että jos puhuu, että I'm hungry, niin käyttäisi siis very hungry, I have a hole in my stomach. Tai semmoisia, että ei lähtisi sillä liian simppelille tiellä, koska siinä on myös se, että sitten huomaa, että jos se jengi pärjää, niin sitten ei yritä skarpata sitä omaa kieltään enää. Mulla ei ole ollenkaan niinku tuommoista niinku einit, enemmän semmoinen niinku amerikkalaistyylinen you know what I'm saying. Mun mielestä se on taas niin ärsyttävää. No mutta se on, tiedätkö, kun se, on se sisältö, mitä kuluttaa, vaikuttaa siihen kieleen, minkä se omii. You know tuntuu semmoiselta, että otettiin taas tää kainalokeppi käyttöön, että niinku, you know that. Yeah. Mitä sä meinaat? No se on semmoinen täytesana niin kuin tai tavallaan. Kun sit taas ihan samahan se on kuin se isn't it. Joo, mutta mä sanoisin, että se isn't it on enemmän semmoinen tyylikeino kuin sitten, että täyte. Kun se tulee aina sinne loppuun, semmoinen pieni heitto. Ehkä se on preferenssiasia myös. Okei. Kyllähän Suomessakin, tiedätkö, sanotaan tiedäksä. Niin. Että niinku sama asiahan se on. Mutta niin, siitä halusin että kun kävin siellä reissussa keväällä ja menin sinne bussilla ja se oli just 50 tuntia bussilla suuntaansa melkein silleen, että siinä oli muutama vaihto, muutama tunti. Niin muistan, kun olin lähdössä tyyliin sinne ja sit sä oot näissä bussissa istunut, nytkin matkustit maalta pitkin ja se oli ilmeisen mukava tälläkin kertaa ja edullista ja kaikkea muuta. Niin sä jossain vaiheessa sanoit, että sit siinä vaiheessa, kun menee jossain ja sit ei kuule sitä suomen kieltä, niin sit kun on vaikka tarpeeksi kauan istunut bussissa, niin sitä suomen kieltä alkaa kuulee silleen, niin kuin, ei nyt hallusinaationa, mutta silleen, että, niin kuin, että kuuntelee jotain puhetta ja sitten puhuuko noin suomea?
Niin. Kyllä mulla tuli samanlaista. Se on Mulla aika se jännä. nimenomaan se väsymykseen liittyy, että kun on itse väsynyt huonoilla unilla, vaikka muuten tuntuu, että pärjää ihan jees, mutta sitten huomaa, että erityisesti jos se on semmoinen kieli, että siellä on selkeät aat ja oot ja iit, joku Espanja esimerkiksi, niin se on niinku tosi hämäävä. Okei. Että se niinku suu aukeaa samalla lailla kuin suomalaisella, kun niitä vokaaleja sanotaan, niin sit se niinku tärpähtää, vaikka se rytmi ja kaikki muu on erilaista. Kun taas englanti on sit semmoista, niin siihen ei tule niin helposti sitä fiilistä. Joo, ja sitten tavallaan se puheen täytyy olla vähän semmoista etäisempää, ettei niinku välttämättä erota niitä sanoja, mutta niin, onko toi nyt Suomea? Niin. Kuten joskus sanoin aikaisemminkin, niin sitten kun mä olin kerran valvonut 3 vuorokautta melkein putkeen sillä, että mitä olin torkkunut pikkasen pussissa. Tuossa vaiheessa alkaa jo hallusinoimaan. Niin sitten rupesin kirjoittaa ylös, mitä mä olin olevinaan kuullut. Että sitten oli kaikkea pieniä lauseenpätkiä. Ihan niin kuin normaalista keskustelusta olisi kuullut, niin se, mä olin just nimenomaan Madridissa silloin, että mä olin valvonut, tai siis ollut yhden bussissa Prahaa ja toisen yön Lyonia ja 3. Madridiin, niin sen jälkeen tosiaan, vaikka muuten tuntuu, että kyllähän tässä menee ihan hyvin, mutta niitä keskustelua, suomenkielisiä keskustelua oli ihan joka puolella. Eikö itse siinä Lyonissa yhtään katsoa ympärillesi? No, mulla oli joku 3 tuntia aikaa. Sehän on siis, mä tulojen menon matkalla pyörähdin siinä, sehän on ihan sikamakea. On siis ainakin se bussikauppysäkki tai bussiterminaali oli semmoisessa joessa olevalla saarella. Että se joki kiersi sen saaren molemmilta puolilta. Sitten bussiterminaali oli jotenkin vaikea. Se oli jossain ihme parkkihallissa ja sinne toisessa kerroksessa. Ihan ihme reittejä pitkin. No joo, mutta kuitenkin siis. Mutta siis se kaupunki itsessään, kun mä kävelin siitä niin kuin bussiasemalta rautatieasemalle ja toisinpäin, niin jotenkin se niin kuin boulevardi siinä on siis ihan upea ja jotenkin se, kun siellä on tavallaan, sit se on semmoinen mesta, että kun katsoo ympärilleen, niin siellä on niin kuin kukkuloita, minne on rakennettu sitä kaupunkia myös. Niin no siis mä en itse asiassa varsinaisesti poistunut siltä Keskisaarelta, koska mä jatkoin sitten samalta bussiaselta, että mulla oli hyvin pieni se säde, missä mä pyörin, että mulla oli oikeastaan tavoite siinä aikana, että kerkeisi syömään jotain ja kerkeisi käymään vessassa. Ja sitten mä kiertelin kameran kanssa sen pikkasen 1-2 tunnin siinä. Niin se mulla ei ollut yhtään samanlaista iso, mutta kyllä tuli silloinkin mieleen, että täällä olisi joskus kiva yöpyä ja ottaa vähän kaupunkia paremmin haltuun. Joo, ja sitten siellä oli niinku, tiedätkö, heti kun käveli siitä niinku Keskuskadun läpi, niin sit siinä oli hirveästi kaikkea esimerkiksi sarjakuvaliikkeitä ja muuta tämmöistä. Niin kuin selkeästi siis aika iso kaupunki kyseessä ja kaiken maailman, niin kuin, että kyllä siellä niin kuin viettäisi aikaa. Joo. Sarjakuvaliikkeet nyt oli se, mikä mulla jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen. Mä en usko, että siellä paljon englanninkielistä. Kun se ranskalainen oma sarjakuvakulttuuri on niin iso. No en mä, paha sanoa, en yhtään sen tarkemmin osannut katsoa, mutta kyllä mä luulen, että ne ihmiset, jotka sitä harrastaa, niin kaipaa sitä niin kuin original-formattia joka tapauksessa. Mutta siis, no nyt mennään taas vähän aasisilta, mutta tämä meidän molempien lempparipiirtäjä tossa löytyy. Eli tässä nyt on ihan sattumalta tämmöinen kuin oliko toi espanjalainen kuitenkin? Siis Black Sad on suomeksi tätä nykyään ilmestynyt. Se on espanjalaiset tekijät, mutta se ensin julkaistaan aina ranskaksi. Ainakin ensimmäinen julkaistiin ensin ranskaksi ennen kuin se koskaan julkaistiin espanjaksi. Niin, että saa varmaan kustantajan sitten vaan Ranskasta. Niin, kun se Ranskassa se skene on niin paljon isompi. Ranskassahan tehdään tosi iso osa noista akuankka-jutuista kanssa. Et siis niinku, ainakin niistä taskareissa tosi moni niistä on ranskalaisia. Ja sitten ne on loput melkein italialaisia, hollantilaisia. Että se niinku Ranska, Italia, Hollanti on oikeastaan ne akuankkamaat niinku pääasiallisesti. No siis Italian mä tiesin ja Hollannin, mutta Ranska oli mulle tässä. Ei se varmaan ole yhtä iso kuin Italia ja Hollanti, mutta kyllä se on niinku se kolmas. Että ei niitä oikein niinku
ainakaan ne, mitkä ilmestyy Suomessa, ja ei siis Akuankka-sarjakuvat ole Amerikassa mikään juttu ollut siis niin kuin tällä vuosituhannella ollenkaan. Että se on kyllä niin kuin eurooppalaisten juttu oikeastaan nykyään. Joo, sen ja kyllä esimerkiksi vaikka tuo Don Rosaki, niin Suomessa iso juttu, niin suurin osa sen kaikista sarjoista on Egmontin kustantamia. Eli niin kuin eurooppalaiselle markkinoille lähtökohtaisesti tehtyä. Mutta siis mun tehtyä. käsittääkseni semmoinen pesäero on tehty jossain vaiheessa, että taskareissa on pääasiassa, ainakin joskus oli nimenomaan ne italialaisten tekemät, ne lennokkaat ja taikaviitat sun muuta. Ja sitten lehdessä on niitä hollantilaisia ja suomalaisia. No enemmän silleen, että lehdessä hollantilaisia ja taskarissa italialaisia. Taskarissa varmaan on sitten niitä ranskalaisia enemmän kanssa. Ja niillä italialaisilla on kyllä aika jännä se oma lore, että on just ne taikaviitat ja sitten on se Croesus Pennonen on esimerkiksi isossa roolissa niissä. Ja sitten on se tripla-agentti vai mikä silloin vielä se Akuankalla vielä se. Niin se siis James Bond-meininki ja sitten on se MIB-meininki vielä erikseen. No sekin vielä. Akuankalla, että se alter egoa riittää. Mutta joo, ei se niinku, että amerikkalainen Disney-hahmohan se on, mutta ei se niinku, ei ne Disney-sarjakuvat ole. Että sit kun supersankarit oikeasti löi Jenkeissä läpi, niin ei siellä ole ketään mikään muu kiinnostanut enää sarjakuvan mielessä. Paitsi ehkä joku, no jotkut mangat, One Piece ja Demon Slayer ja tämmöiset. Mutta kyllä se niinku, tavallaan sit kun ne supersankarit niinku löi läpi, niin sitten niinku, et esimerkiksi kyllä niinku vaikka tuo Karl Barkskin, niin varmaan suurin osa sen sarjoista on tehty ennen kuin Marveli oli edes olemassa. Et niinku. Joo, siis mun mielestä kulta-aika oli nimenomaan sitä 50-lukua. Ja kun olihan silloin Detective Comics oli joskus 30-luvun lopulla alkoi. Ja siis se oli hyvin kiehtova ja se isosti sai markkinaosuutta kyllä. Mutta kyllä mä luulen, että se supersankari karkasi sitten tai nousi kunnolla sitten vasta Marvelin myötä. No siis silleen joo ehkä, mutta sitten taas kun Detective Comicsilla eli DC:llä on kuitenkin Batman ja Superman on suosittuimmat supersankarit edelleen. Ja Spider-Man on tyyli kolmantena sitten. Että niinku kyllä se niinku DC on silti niinku aika isolla, että sehän on niinku semmoinen kahden titaanin taistelu siellä niinku Marvel vs DC. Joo. Niinku niissä sarjakuvissa. Ja onhan ne siis paljon niinku kollabojakin tehnyt, että niinku, siis nyt on mun mielestä just tullut jotain tämmöistä Deadpool ja Batman ja mitä kaikkea. No siis Suomessa 80-luvulla ilmestyi yksi semmoinen tosi iso kokoinen erikoisjulkaisu, jossa oli Superman ja Spider-Man, koska se lähti vielä se kollabi siitä, että Lex Luthor ja Dr. Octopus laitettiin samaan vankilaan. Tai siis Lex Luthor vietiin samaan vankilaan, missä oli Dr. Octopus. Eli Lex Luthor vietiin New Yorkiin. No mä en muista oliko puhe Nykistä, mutta siellä oli sitten semmoinen, että Dr. Octin lonkerot oli lamautettu jollain, mä muistan millään, että se ei pystynyt käyttämään niitä ja sitten kun Lex Luthor tuotiin selliin ja vartijat lähti pois, niin Lex Luthor totesi, että minä hänen tänne jää, niin sillä oli tuolla tekoihon alla, oliko se nimenomaan palan kohdalla vielä oli semmoinen pieni kitti ja siinä oli sitten korvatulpat ja sitten se oli joku yliääni ase sillä, että se lamautti kaikki vartijat ja sitten se myös vapautti ne tohtori Mustekalan lonkerot ja sitten seuraava kuva olikin, kun Luthor ratsasti tohtori Mustekalalla sitten pois vankilasta. Ja sitten Spider-Man ja Teräsmies yhdistivät voimansa, että saivat nämä kaksi kiinni. Niin, no siinä on ehkä se, että tavallaan, että no Doc Ock on kanssa tosi älykäs, mutta Lex Luthor on varmaan vielä älykkäämpi, mutta Spider-Man definitely on älykkäämpi kuin Superman. Tavallaan se, niin kuin ehkä se vahvuus tulee sitten siinä niin kuin,
Supermania vastaan, niin sitten Spider-Man, tai niin kuin jos miettii, että silleen, että niin kuin joku voisi miettiä, että Spider-Man, Superman, mitä vittu Spider-Man edes tekee siinä. Niin. Mutta se on tosi älykäs tyyppi ja sitten siinä on toki se puoli myös, että silloin se niin kuin yliaisti, että se niin kuin pystyy tavallaan aistimaan vaaran ennen kuin se on. Hämähäkkivaisto. Niin. Tai niin kuin niissä Marvel-leffoissa Spider-Sense. Peter Tingle oli se MCU-juttu, muistatko sä? Ei. Se meitäti sanoo, että sulla on Peter Tingle. Okei. Niin, Spidey-Sense, mutta siis kuitenkin, mitäköhän mä olin sanomassa, niin, että kuitenkin 60-luvulla se varmaan niin kuin räjähti DC:llekin vasta käsiin, kun 60-luvulla esimerkiksi tuli se Adam Westin Batman TV-sarja, ja se oli, vaikka se ilmeisesti siis jäi aika lyhyeksi kai, että ei siitä montaa kautta tehty. Joo, siis ensimmäinen kausi oli ihan hitti, mutta sitten se rupesi aika nopeasti hiipumaan. Esimerkiksi budjetit leikattiin niin kuin tosi rajusti, että ne pahvikulissit, missä ne kuvattiin, niin rupesi olemaan tosi pahvisia. Niin, mutta se oli kuitenkin silleen ihan... Et se oli 2-3 kautta. Se sesonki oli melkein vaan 1 kauden tai vähän alle. Ja sitten sitä kituutettiin sitten 2 kautta lisää. Joo, mutta se oli kuitenkin niinku hitti ja sitten nehän teki siis ihan niinku teatterilevitykseen leffan myös. Niinku se mä itse asiassa nähnyt joskus teatterissa. Okei, mä oon nähnyt sen ihan muuten ja se oli kyllä tosi läppä. Siinä esimerkiksi on hainkarkotusruiske Batmanilla. Okei. Muistatko tämmöisen? Ei. Siinä alussa on semmoinen helikopterijuttu. No, mä muistan se helikopteri putosi ja sitten se putosikin johonkin patjakasaan ihan vahingossa. Minä näinkin syrjäsilmällä ne ohjasin tuonne. Sen mä muistan. Joo, mutta just, että 60-luvulla se on varmaan sitten lähtenyt joku. 60-luvulla on nyt kuitenkin ollut muutenkin tämmöinen niinku tätä hippiaikaa ja muuta tämmöistä, niin sitten on varmaan niinku mennyt läpi tämmöinen, että no niin, että nyt tässä on tämmöinen norjalainen jumala, joka vetää tämmöistä sateenkaarisiltaa pitkin täällä ja näin, että niinku se on varmaan niinku näille pasifisti luonnontuotetyypeille niinku mennyt tosi lujaa läpi tommonen. En mä tiedä, onko mitään korrelaatioa näissä oikeasti, mutta kuitenkin. No siis se hahmo, mikä se nimi nyt oli, se Thorin alter egona hahmo, niin sehän oli joku tutkija, joku rampatutkija, jolla kävelykepin kanssa käveli jonnekin. Ja se on itse asiassa sama nimi on siinä Thor-leffassa se, mikä se Stellan Skarsgård esittelee sitten Agent Coulsonille. Siis Thorilla on ollut alun perin joku alter ego. On. Sitten se vahingossa jossain luolassa kompastuu johonkin ja sitten hänestä tuleekin se Thorin ruumiillistuma, että se voi switchata sitten. Siis ihan niin kuin entinen Captain Marvel. Ikään kuin joo. Nykyinen Shazam. Juu. Koska se jostain syystä se nimi, no ehkä se on joku tämmöinen oikeuskiista juttu, mutta se oli aikaisemmin Captain Marvel kuitenkin. Niin. Että se pikkupoika sanoo Shazam ja sitten tulee Shazam. Eikö se jotenkin näin mene? Sitten joku noita liittyy siihen. Mutta niin. Ja sitten kuitenkin nämä tavallaan supersankarit, niin kuin sekä Superman että sitten Stan Lee, niin Supermanin kehittäjät ja Stan Lee on mun mielestä molemmat niin kuin juutalaisia ja tullut niin kuin heidän perheet sitten ilmeisesti Amerikkaan siinä sitten niin kuin toisen maailmansodan aikaan, niin se edustaa tämmöistä tavallaan niin kuin, no Stan Leen kohdalla ainakin niin kuin New Yorkilaista niin kuin tämmöistä niin kuin uuden ajan amerikkalaisuutta ja tällaista niin kuin, juutalaiset niin kuin siellä yleisestikin tosi isosti oli edustettuna siihen aikaan, siis taidealalla muutenkin, että tosi monet joululaulut on vaikka tämmöiset klassikot juutalaisten kirjoittamia, vaikka eivät edes joulua juhli, niin silleen, siinä on tavallaan ehkä semmoinen niin kuin uuden modernin ajan semmoinen niin kuin naiviteetti ja hekuma siinä. Ja sitten just, että esimerkiksi Superman vetää natseja turpaa ja niin kuin kaikkea muuta tämmöistä siinä, että ja olisiko joku siis 40-luvullahan tehtiin telkkariin jotain semmoisia Batman-pätkiä, missä se kai tappeli natseja vastaan myös. Ja sitten Kapteeni Amerikka oli.
No niin, kapteeni Amerikka tietenkin sehän oli tämän Samulin kaveri. Sehän oli niinku, siis sehän oli nimenomaan propagandahahmo. Joo. Tai niinku tämmönen, no Samulin tyyppinen. Ja sitten oli niitä kortteja ja sarjakuvia ja sitten varmaan sitten rintamalla lähetettiin niitä sarjakuvia ihmisille luettavaksi. Siis jenkkiläinen Rymy Eetu. Rymy Eetu. Tiedä, suomalainen propagandahahmo. Oon mä siis kuullut tämän nimen, mutta mä en nyt osaa niinku... Siis se on semmoinen pulska, viiksekäs, pippua polttava suomalaissoturi, joka mätki pataa ketä vaan ja milloin vaan. Esim. Neuvostoliittolaisia. Juu. Milloin? Siis sodan aikana. Ja sitten on ollut jotain sarjakuvia. Juu, siitä tehtiin monta vuotta oikein. Okei. Mutta ootko sä kuullut sen legendan? Rymyet on joku pubi Helsingissä. On. Joo. Ootko sä kuullut sen, että kun sitten tehtiin Tartsanista suomenkielinen versio? No en ole kuullut. Siis kirjoja. Tarsa ja sitten karhun kasvattama ja sitten se myös tehtiin propagandaa. Mä en ole itse koskaan saanut lukea, mutta mä luin joku artikkelin Tarsasta. Että se esimerkiksi karhu, oliko se veljeään tai emoa meni morjastaan mettään, niin ne tappoivat lehmän ja söivät ensin utareet, koska ne oli kaikkein maistuvimmat. Ja sitten se propaganda lähti vähän rajummaksi, että loppusodassa sitten se ui jo radioaalloilla, että lähti vetää pataa vihollista. Mutta se oli semmoinen siis niinku Suomen niinku sotien loppupäässä niinku Lapin sodassa. Niin. Joo. Siis se oli kuin tämmöinen suomalainen Tartsa-versio, että metsässä kasvanut super. Mielenkiintoista. Tosta voisi joku leffa tehdä. Mut mä en tiedä. Kulttikamaa. Juu, siis mä en tiedä, mistä tämä alkuperäisaineistoa löytyisi, mutta se ensimmäiset voisi olla ihan mielenkiintoisia, mutta sitten se tosiaan venytettiin. Mutta onhan Suomessa oma Flash Gordonkin tehty. Oma Flash Gordon. Siis mä en itse asiassa muista sen hahmon nimeä, mä oon joskus niitä lukenut ja se oli aika kunnianhimoinenkin, että siinä oli ihan kunnon skifi-elementtejä ja se oli kohtuullisen hyvinkin piirretty, että semmoinen sarjakuva. Kun tämä Tarsa oli mun mielestä kirjahahmo, että se oli nimenomaan kirjoja kirjoitettiin. Me käytiin siis ystävän kanssa joku 6-8 vuotta sitten katsomassa tämmöinen siis suomalainen supersankarielokuva, missä oli tämmöinen vigilante-hahmo. Oliko se Rendell? Rendell, niin kyllä. Vigilante-tyyppinen niin kuin nahkapukunen hahmo hakkasi jengiä turpaan Lappeenrannassa. Ja sitten siellä oli jotain mafiakuvioita ja Reino Nurdin oli joku mafiapomo ja se oli ihan ihmeellinen. Siinä oli niin kuin respekti siitä, että siinä oli selkeästi siis yritetty kyllä tehdä vakavissaan, mutta sitä oli ainakin silloin itse vaikea ottaa vakavissaan. Sitten siitä on kakkososakin olemassa, minkä mä opin ihan siis tänä vuonna. Siis mä oon kuullut kanssa, että siitä oli joku tuotanto seiso jostain syystä, että sitä se saatu julkaista tai mikä siinä oli. Mutta itse asiassa mun mielestä se, että me siirryttiin itsensä etsimisestä supersankareihin, niin on aika hieno aasinsilta mun mielestä. Jääkö meillä joku kesken tuossa aikaisemmin? Ei mutta siis se, että just kun minulle se matkustaminen on tietynlaista etsimistä ja löytämistä ja sitten se minä, joka olen matkalla ja saa olla matkalla viikkoja kerrallaan, niin siinä tulee sellainen jännä eristyksen tila, jossa ei sitten sen, vaikka mä maksan siellä etänä laskut läppärillä ja sun muuta, niin se, että kun mulla on tietty päiväbudjetti, näin paljon mulla on tälle päivälle käyttörahaa ja jos mä käytän tänään yli, niin sitten mä huomenna nipistä jostain muualta, niin se on tietty tämmöinen kupla silti, missä voi tämmöiset ajatukset ja ideat itää ja lähteä kasvamaan. Periaatteessa se on semmoinen, se ei nyt ole toinen identiteetti niin kuin supersankarilla, mutta se on tavallaan semmoinen switchi, että voi henkilö vaihtaa tilaa. Koska siis se on myös tietyn näköinen nahan luomisen prosessi joka kerta, kun tapaa uusia ihmisiä, koska ne ei koskaan tavannut sua ennen. Ja sitten
periaatteessa ensimmäinen vaikutelma ja sitten ensimmäiset keskustelut, niin sitten aika usein löytää itsestään tosi paljon uusia näkökulmia ja vivahteita, kun tulee tämmöinen ihan toisesta kulttuurista tuleva ihminen, monesti eri ikäinen ja kaikkea, joka näkee maailman hyvin eri lailla kuin ne suomalaiset, mihin törmäät esimerkiksi liiketapaamisessa tai kuntosalilla tai yliopistolla sun muuta. Niin se on tietyllä lailla koko ajan itsensä kohtaamista toisenlaisten ihmisten silmin. Niin se on vähän, ei ole toinen identiteetti tai mitään, mutta se on kuitenkin eri elämää kuin tämä arki, mikä sitten Suomessa tulee vastaan. Niin siinä mielessä mun mielestä oli tosi jännä ja mä näen tietynlaisen tämmöisen supersankarietiikan, koska se on tietyllä lailla se supersankari on näiden hahmojen se todellinen minä, kun sitten ne joutuu piiloutumaan sen arkiminän taakse. Vähän ehkä riippuu supersankarihahmosta, mutta että esimerkiksi Batman on selkeästi, Batman on enemmän Batman kuin Bruce Wayne oikeasti. Niin. Mutta sitten kyllä mä näkisin, että Superman on enemmän oikeasti Clark kuin Superman. Niin kuin se henkilö. Niin. Ei niin kuin Tarantinon Kilpilissä, että teräsmies on niin kuin siinä, se mitä se on syntyjään, niin se on siinä supersankarihahmossa ja se joutuu kätkemään itsensä Clark Kentin hahmon sisään. Onko Kill Billissä joku tämmöinen keskustelu? Kill Bill 2 on aivan loistava monologi tällä Billillä. Okei, mä oon nähnyt sen kerran monta vuotta sitten. Ja nimenomaan, että kaikki muut tavallaan peittävät kasvonsa ja naamioituvat ja sitä kautta ovat näitä supersankareita, mutta teräsmies on se, että hän on se his true self on siinä niin kuin supersankarimoodissa. Vaikka ehkä se Clark Kent edustaa paremmin hänen persoonaansa. Mutta sitten niinku... Mitä kaikissa elokuvissa ja sarjakuvissa korostetaan, että kuinka se hänen arvonsa on nimenomaan ne, mitkä hän on perinnyt näiltä kasvattivanhemmiltaan. Niin, mutta sitten mä itse asiassa yhden kaverin kanssa aiotaan pitää tämmönen, että katsotaan The Whole Bloody Affair tässä niinku piakkoin, koska mä oon nähnyt ne vaan kerran ne Kill Billit. Okay. Ja nyt niitä ilmeisesti näytetään teatterissakin jenkeissä silleen, että niinku molemmat putkee. Niinku Whole Bloody Affair. Mutta joo, siis ihan mielenkiintoinen toi Superman-juttu. Mä oon just miettinyt sitä, että niinku, mihin se Superman edes tarvii sitä alter egoa oikeasti. Niinku, miksi silleen se on alter ego? No sehän oli se, että sen piti kasvaa siihen vastuuseen, mitä se hänen voimansa tulee. Että se, että hän opetettiin pidättelemään sitä ja pitämään kurissa sitä voimaa ja myös näkemään sen oikeudellinen tarve just, että tavallaan se kuuluisa Marvel quote, että with great power comes great responsibility, niin tämä hänen se koko kasvatus siellä Kansasissa oli just sitä, että hän loi semmoisen moraalisen häkin, jonka sisällä hän pystyy sitten, hänen toimintansa on sitten oikeutettua. Mutta tuntuu jotenkin hassulta, että sen tarvii niinku salata, että kuka se on. Mutta se myös tarvitsee tavallaan semmoisen henkisen lepopaikan. No ehkä se. Mutta just esimerkiksi siis suurimmalla osalla näistä se, että miksi salataan, että Batmanilla, että Batman ei millään tavalla noudata lakia, niin silleen se on ihan tavallaan pätevä syy salata se oma identiteetti esimerkiksi. Että niinku, siinä on esimerkiksi se. Joo. Ja sitten toki Supermanilla on se, että niinku, tai Batmanilla on se, että jos niinku, joku päättäisi pidättää Batmanin, niin voisi vaan tehdä silleen. Että sen takia se identiteetin salaaminen on niinku, tärkeää, mutta jos jollekin selviäisi, että Superman on Clark Kent, niin ei ne edes voisi pidättää sitä, vaikka ne haluaisi. Tai no ehkä se Lex Luthor sitten pidättäisi sen. Joo, mutta hei, pitäisikö meidän laittaa nyt tämä supersankariminen tauolle ja
pukea Clark Kent-asu päälle ja mennä ehkä leipoa vähän pipareita. En mä tiedä, jaksaks mä leipoa pipareita, mutta joo, ok. Sitä jäin vielä miettimään, mitä tuossa aikaisemmin sanoit siitä, että joku nuorempi ihminen sulle reissussa sanoi, että tuonkin ikäinen ihminen voi vielä olla hukassa ja pohtia, niin luulen... Ei se sanonut varsinaisesti hukassa, mutta se, että niin, mutta siis, että etsiä. Niin, siis joo, mutta se voi tuntua jollekulle siltä, että on hukassa. Ihan varmasti. Niin, sanonpahan vaan, että kyllä mä luulen, että suurin osa sun ikäisistä ihmisistä etsii ja pohtii tai vaihtoehtoisesti kokee riittämättömyyttä siitä, missä on. Tekeekö ne asialle mitään, niin se on sitten toinen. Niin, tai että antaako ne sen näkyä tai puhuuko ne siitä. Se on toinen juttu. Mutta en koe, että se on niin kuin edes tilanteesta kauheasti riippuvaista. Mä luulen, että niin kuin se etsiminen ja pohtiminen on nimenomaan väylä sen riittämättömyyden paikkaamiseksi, mikä on siis tosi tervettä. Vaikka mä en pärjää yrittäjänä kauhean kummoisesti, enkä sosiaalisessa tilanteessa ole kauhean notkea. Mutta sitten mä katson noita mun ikätovereitani ja silti tulee mieleen, että vaikka ne pärjää taloudellisesti paljon paremmin ja niillä on kaikki näyttäisi olevan tosi hyvin, että silti tuntuu, että noi on ihan kujalla. Niin, mutta tarkoitan, että en usko, että se on niin erikoista kuin jotkut luulee. Mä luulen, että ihmiset ei vaan halua näyttää sitä, että ne on jollain tavalla heikkoja, vaikka se ei ole edes oikeasti heikkoutta. Niin no mutta siinä on myös semmoinen, minkä mä oon huomannut käytännössä. Se, että on valmis altistamaan itsensä uusille kokemuksille, niin se on nimenomaan sitä, millä niin kuin tehdään elämästä sellainen, että ei tarvitse välttämättä kokea riittämättömyyttä. Mutta siis, niin yksi seikka, mihin mä oon havahtunut entistä enemmän on tässä, ja mä itsekin olin samassa loukussa monta vuotta silloin, kun meni vielä hyvin, niin se, että kun menee... Niin siis niin kuin ammatillisessa mielessä meni hyvin, niin siihen tulee semmoinen, kun sanotaan vaikka kultainen häkki tai semmoinen, että tulee semmoinen perustyytyväisyys, että sitten kun on riittävästi, että voi tissutella aina perjantai-iltaisin ja ikään kuin hukuttaa nämä kaikki kysymykset ja sitten elämässä menee muutenkin niin hyvin, että ei tarvitse kyseenalaistaa, että onko tämä nyt kaikki käsissä, niin se helposti sitten auttaa painamaan nämä kysymykset ja etsimiset sivuun. Mutta sitten mullakin tuli tämä, että sitten joutui kohtaamaan, että pitäisikö mun nyt sitten hakea töitä tai onko mä nyt hyvä. Ja niin se, että mä joudun kohtaamaan nämä. Niin sitten mä päätinkin, että nyt mä lähden sitten etsimään vähän isommin. Että kun se ei voi olla vaan tässä, että nyt mä saisin kunnon duuni ja mä voisin olla kauhean väsynyt sitten kaikki viikonloput, kun mä oonkin saanut sen tienattua sen palkkani. Niin, siis mä sanoin, että monilla on se sitten just, että kun elämässä on se tietty perustaso niin hyvä ja pehmonen, niin siitä ei halua vaarantaa. Ja sitä mä oon kovasti miettinyt, että kun monet ihmiset miettii elämän silleen, että pitää niin kuin hirveästi painaa ja stressaa, jotta voi sitten palautua siitä kanssa isosti, että rankat duunit vaatii rankat huvit niin sanotusti. Niin silleen, onko se yhtälö lopputulos yhtään parempi kuin se, että tekee mistä tykkää ja tulee toimeen? No mä oon niinku... Mulle tuntuisi hirveältä tehdä työtä, niin kuin, joka tuntuisi perseeltä silleen, että siitä saisi paljon rahaa. Se olisi ihan kauheata. No mutta siis, joo, siis puolet kaikesta... Mulla on aina ollut itsestäänselvyys se, että en halua tehdä työtä 10,5 kuukautta vuodessa hampaat irvessä, jotta mä voin sitten 1,5 kuukautta heitellä rahaa olaan ja sitten Se on ihan älytön mentaliteetti. Siinä vaan menee niinku, se on sun elämää, mitä sä käytät siihen työntekemiseen, mikä tuntuu perseeltä. Se on sitä elämää. Sitten tulee sydäri ja sitten niinku kaikki se työ niin oli sit, turhaa. kun sä pääset siihen eläkkeelle, että nyt mulla olisi aikaa ja nyt mulla saa. Sitten se yhtäkkiä menee kemiat sekaisin, kun sä oot niinku
vetänyt itse solmuun 20-30 vuotta sen takia, niin sitten yhtäkkiä kun se solmu ikään kuin laukee, niin sitten roppa pettää. Niin ja just esimerkiksi tämmöisistä terveysasioista voi niinku ikinä tietää. Että sitten niinku kun sä oisitkin sit valmis spendaamaan, niin meneekö se sitten kaikki sairaalakuluihin? No siis kun käytännössä myös siinä on se, että erityisesti länsimainen ihminen, siihen liittyy se, että se henkinen tavoitetila on just tämä suorittaminen, niin sillä niin kuin lukitaan kaikki fyysiset soraäänet pois. Kyllä mä sen ymmärrän myös, että ihmisiä on paljon erilaisia ja eri ihmiset saa eri töistä eri tavalla täyttymystä, mutta silti monilla tuntuu olevan semmoinen mentaliteetti, että kuhan grindaa, niin sitten sen jälkeen voi levätä. Mutta sit just, että jos käykin silleen, että 50-vuotiaana niinku, vaikka kroppa sanoo seis, ja niinku, kun sitä ei voi ikinä tietää, että niinku, mitä terveyden puolesta käy. Niin sä oot käytännössä niinku säästänyt sitä varten, että sulla on joskus vauras eläke, sitten 50 yhtäkkiä. Toki sitä siis omaan terveyteen voi vaikuttaa ja niinku niillä chanceilla voi pelata silleen, että sä voit parantaa sun mahdollisuuksia elää terveä ja pitkää elämää tosi monella eri valinnoilla, mutta sitä ei silti voi niinku varman päälle pelata. Ei. Niin silleen, kyllä sitten on niinku varmaan niinku kivempi tavallaan sitten maata toimettomana, kun on elänyt elämää, josta jo itsestään saa täyttymystä. Se niinku, tää nyt on silleen vähän ehkä, tai tämä on se, mitä mä ajattelen ja mitä mä itse haluan elämältä, mutta tää täytyy itse tiedostaa, että on sinänsä niinku näkökulma köyhä niinku tapa ajatella siinä mielessä, että ensinnäkään kaikille ei ole mitään valinnanvaraa siitä, että mitä töitä he tekee. Et ihmiset tekee monet niitä töitä tasan niitä, mitä ne saa. Ja sitten myös se, että just, että ihmisillä on erilaiset prioriteetit ja erilaiset kulut ja just, että niin kuin joku voi nauttia siitä hirveästä paahtamisesta ihan oikeastikin. Niin, tai siis monet mä huomaan, että nauttii siitä, että yhteiskunta hyväksyy sen ja sitten saavat hyväksyntää siitä ja sitten ei tarvi kysellä itseltään, että onko tämä tässä. Että sit voi olla siinä zonessa ja paeta sinne zoneen niitä kaikkia kysymyksiä, mikä sitten ehkä pulpahtaisi mieleen, jos pysähtyy. Tarkoitan nyt vaan, että se, että tämä on meidän juttu, ei tarkoita sitä, että se ei voisi olla jonkun toisen juttu. Joo. Koska se on kans huomaan, että niin kuin ihmiset, jotka rupeaa internetissä vaikka saarnaamaan siitä muille, että miten pitäisi elää ja mikä on hyvää elämää ja mikä on terveellistä ja mikä on hyvä tapa ajatella politiikasta ja kaikkea muuta, niin ne on usein semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin ovat niin kuin pystyneet toteamaan, että nämä asiat, mitä minä teen, tuottaa hyviä asioita minun elämässäni. Ja se on vitun älytön tapa ajatella, että jos minä teen näitä asioita ja ne toimii mulle, se automaattisesti tarkoittaa sitä, että sama pätisi jokaisen muun ihmisen kohdalla. Eli se on näille ihmisille objektiivinen totuus. Ja kun se on nimenomaan se, että mitä ihan vitun älytöntä, että niin kun ihmiset ei pysty näkemään niin kuin omaa perhettään kauemmas oikeasti. Jokaiselle se löytäminen ja se etsimisen matka on yksilöllinen. Joku voi osata pikkasen näyttää suuntaa, mutta ei voi niinku karttaa piirtää, että näin sun pitää tehdä. Just silleen jossain TikTokissakin näkee tämmöisiä niin kuin oman elämäntapavalmentajia, jotka ei ole elämäntapavalmentajia, mutta kuitenkin kertoo sulle, miten pitää elää ja mitä, jos sä teet tälleen, niin sä oot paska ihminen ja looseri. Niin sitten ne on vaan silleen, että joo, ihmisten pitää olla tämmöisiä, mä oon tätä mieltä tästä, miesten pitää pukeutua tälleen, naisten pitää pukeutua tälleen, parisuhteiden pitää olla tällaisia, sun pitää syödä tätä, että sä oot terveellinen, jada. Ja sitten silleen niin kuin, että okei, elä sä vaan tolleen, mutta miksi sä oletat, että niin kuin kaikkien ihmisten niin kuin elämä toimii samalla tavalla kuin sun oma? Tai edes kaikkien ihmisten kroppa toimii samalla tavalla kuin sun oma? Se on ihmisen halu olla oikeassa. No en mä tiedä, mutta siis silleen paljon niin kuin silleen enemmän energiaa saisi siihen omaan tekemiseen, kun keskittyisi vaan siihen.
Että se, että valittaa siitä, että mitä muut tekee, on niinku, siihen menee sitten hirveästi energiaa. Ettei nyt menisi ränttäämiseksi, sulla lähti nyt aika into päälle tässä. No joo, mutta niinku liittyy kuitenkin tohon aiheeseen. Joo. Joo, mutta niin, että voitaisiin kääriä pakettia. Kyllä voitaisiin kääriä. Joo, no niin, okei. Mutta jatkamme tästä. Jep. Morjens. Adios.